Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Jos haluat nähdä, miten mä tein tällaisen lahjapakettikortin, niin jatka katsomista. Elikkä tähän korttiin sä tarvitset korttipohjan, lahjanarua, sakset ja kaksipuolista teippiä tai liimaa. Tein itse korttiin tollasesta vaaleasta silkkipaperista pinnan, ja se tehdään niin, että rypistetään silkkipaperi, levitetään liimaa kokonaan korttipohjan päällyspuolelle ja toi paperi laitetaan sitten siihen päälle. Ja sitten painele paperi kunnolla kiinni pohjaan ja leikkaa nurjalta puolelta ylimenevät kohdat pois. Tuo paperi on itse asiassa jostain pakkausmateriaalista otettu. Tuohon voi käyttää vaikkapa servettiä tai muuta ohutta paperia, mutta ne ei välttämättä rypisty niin kivasti kuin toi. Alumiinifolio toimii aika hyvin myös tohon ja sen voi maalata jälkikäteen, niin se näyttää aika kivalta. Ja ei sit ois pakko maalata. Se on aika siisti silleen hopeisena. Pohja on valmis, niin kiinnitetään lahjapaketin nauha. Mä käytin kaksipuoleista teippiä kiinnittämiseen ja jos sä askartelet paljonkin, niin mä oikeasti suosittelen ostamaan kaksipuolista teippiä. Mä en käytä melkein ollenkaan liimaa enää, kun mä käytän pelkästään vaan tota. Ja hei, tähän väliin, anteeksi tää videon tarkennus ja tää laatu. Mä kuvasin tän videon 2 kertaa, enkä mä jaksanut enää 3. kertaa ruveta tekemään näitä kortteja, niin mä ajattelin, että mennään nyt tällä. Lopuksi mä liimasin samasta nauhasta tehdyn rusetin kiinni, ja tän rusetin tein ihan normaalia tapaa niin kuin rusetti yleensä tehdään, mutta mä olin taitellut ton nauhan alun perin 2 kerroin ja sit mä tein sen rusetin, niin sit tuli tolleen vähän muhkeampi. Mä tein myös toisen vähän joulusamman version tästä kortista, ja tätä ohjetta voi muuten soveltaa aika lailla mihin juhliin vaan. Mun mielestä tästä vaaleasta kortista tulee mieleen ehkä vähän hääkortti tai synttärikortti enemmän kuin joulukortti. Ja siinä nää sitten oli molemmat. Kerro mulle kummasta kortista sä tykkäät enemmän. Mä tykkään molemmista aika tasavertaisesti, mutta olisi siisti kuulla teidän mielipiteitä. Tilaa kanava, jos teessä itse aiheiset videot kiinnostaa, ja laita peukut pystyyn, jos sä tykkäsit videosta.